Täällä sitä ollaan taas aamulla. Oxhornan tai Devil's Teeth oli se uudempi nimi näille vuorille. Nyt yritettiin tuosta lähteä aamusta jo sen verran ajoissa liikkeelle tuosta yöpaikasta, että ei näyttäisikö katsoa, että minkälainen auringon nousu täällä on, jos sitä taas keksisi jotain pientä kuvattavaa. Katsotaan, täytyy tässä lähteä vähän pomppimaan tonne kiville ja toivoa, että ei lipsaa tonne mereen puolelle tai lätäkön puolelle. Vähän on jäässä nää, että pikkasen pitää katsoa, mihin sitä astuu. Täällä sitä tosissaan rantakalliolla nytte yritetään ottaa, mihinkä tuo aamuaurinko vielä osuisi. Ja tuonne vuoren huippuhan se osuu. Mutta totta kai, kun yritin yhtä paikkaa kattoo, niin nyt sitten se aurinko alkaa osua myös tuonne. Ja vielä paremmin se ehkä osuu tuonne. Niin nyt on sitten taas sellainen valinnan vaikeus, että mitähän sitä täällä rupes kuvaamaan. Kun haluais kaikki, mutta kun ei taida oikein aika riittää jokaisen näin. Jaa. Jonkinnäköinen päätös sitä olisi varmaan tehtävä, että mitä, mihinkä sitä suuntaan rupeaisi tuota kameraansa sohottamaan. Mutta ehkä täytyy suunnata se tuonne taaksepäin. Kyllä se näyttää, että noi vuoret tuolla kaukana alkaisi olemaan ehkä vähän paremmassa valossa. Niin täytyy mennä katsoa, onnistuisiko sieltä minkäänlaista. Parkkipaikalla ei tajua olla ketään muuta kuin myöhä, joten se hyvä puoli tässä syksyn reissaamisessa on, että tilaa yleensä löytyy. Kesällä yleensä aina kun tästä on ajettu ohi, niin ollaanko kerran mahuttu. Just saatu auto tähän. Muuten on aina pitänyt ajaa ohite, kun on parkki ihan täynnä. Se on valmiina. Kiitos. Eli nyt on aamukahvit ja ulkoilut tehty tuossa Oxhornanin Devil's Teethin parkkipaikalla ja vähän yritetty jotain kuvaa räpsiä. En tiedä tuliko mitään. Ja mitä saukko bongattu taas. Joo, saukko uiskenteli, mutta eihän se siinä puhelimen videolla kyllä paljon erotu, mutta itse tietää, että siellä se oli. Joo. Ja nyt taas matka jatkuu jonnekin päin sen ja thank you.
Hamnisen ja tässä onkin sitten ensi yö. Näköjään tähän olivat rakentaneet ihan matkailuautoparkin tähän näin. Että saa nyt ihan virallisesti luvan kanssa olla 280 kruunua, niin tässä sitä sitten ajateltiin viettää ensi yö. Ei lähdetä pidemmälle ajelle. Käydään tässä vähän pyörähtämässä ja nauttimassa näistä maisemista. On tää tämmönen idyllinen sataama. On. Kesällä ollaan käyty aikaisemmin, niin on täällä enemmän ihmisiä silloin kyllä, huomattavasti. Mökit tai nuo loma-asunnot tuntuu olemaan aika tyhjillä. Mieti, jos söis illallista jossain tällaisissa maisemissa. Maistus grillimakkarakin aavistuksen paremmalle. Jopa pölssi, norjalainen. Oi jumala. Onpa tyylikäs. Rymy odottaa, tänne ei saa varmaan koirat tulla. Aa, ihana. On hieno. Vois täällä ottaa ehkä lasin punaviiniä tai pullollisen. Meneekö se laiva? Onko se meidän laivakoira? Tässä on turvallista seilata. Ei tuu merisairaaksi. Ei heiluta hirveästi. Itse asiassa tää tärisee vähän kyllä tää terassi. Tämä voi olla vähän märkkää. Oh, ja liukasta. Joo, pitää se vähän katsoa, mihin astuu täällä on. Rymykin katsoo. Jäätä ja lätäkät on jäässä ja kalliot on puoliksi jäässä. Rymy katsoo, että voisiko tuohon mennä uimaan. Yritin ennättää kuvaamaan tuolta taustalla näkyvää mökkiä tai taloa, kun äsken osui aurinko niin hienosti siihen. Mutta äkkiä se valo menee ohite, että en ennättänyt, mutta ei täältä yhtään hassummat maisemat oo täältä kallion päältäkään. Tää Hamniseniassa, että sinällään ei harmita kivuta tänne, vaikka kuva nyt ehkä vähän ohi menikin. En tiedä näkyykö tuo kunnolla, mutta näköjään ne merirosvotkin viettää aikaansa täällä Hamniseniassa. Pikkasen lippu liehuu ja pikkasen pääkalloa näkyy, mutta siinä se on. Paikallinen merten kauhu. Huomenta täältä Hamniseniasta. Aamu alkaa sarastaa. Taivas alkaa punertumaan pikkuhiljaa. Tarkoitus olisi tänään lähteä pikkuhiljaa ajelemaan kotiin ja päin. Ihan rauhassa, ei mitään kiirettä. Sen verran katsottiin eilen säätä, että huomenna pitäisi tulla jo lunta parilla, kahdella, kolmella hiutaleella tuolla, mutta aamulla sekin oli sää kyllä taas jo vähän muuttunut, että niin se täällä muuttuu, mutta lähdetään silti pikkuhiljaa kotiin ja päin. Tässä vielä reissukoiran viimeiset ulkoilutuk, sitten rätti pois katolta ja menoksi. Tietysti nyt kyllä tuo taivas alkaa taas vähän punertaa siihen malliin, että voi olla, että joutuu tässä vähän kameran kanssa juoksemaan kohta taas jonnekin.
että saattaa olla taas, että tää lähtö aavistuksen viivästyy. Mutta sehän ei tietysti rymyä haittaa, kun ei tarvi heti autossa istua. Siitä se pitäisi kivuta tonne kallion päälle katsomaan, olisiko siellä mitään kuvaamista. Ei auta kuin yrittää. Nyt se vaan olisi sitten arvopeliä, että kumpi puoli punertuu enemmän. Tämä takapuoli täältä Hamnisenin takaa vai vaikka tuo Hamnisenian puoli, että kumman puolen sitä nyt sitten arpoo. Läpi risukkojen vaan. On täällä joku mennyt joskus ennenkin. Kua ei vaan liukastus kaikkiin kamerat ja jalustojen kanssa. Pahoittelen jo kuvalaatua, että saattaa vähän kuvaa täristä, mutta ei tää maastokaan oo ihan tasaisinta mitä nousta. Kyllä se varmaan on myönnettävää, että tän enempää tää taivas ei täällä tänä aamuna puneru, että kyllä se jää tonne vuorien ja pilvien taakse suurimmaksi osaksi. Mutta otan tästä vielä muutaman räpsyn ja sitten lähden tästä kömpimään alaspäin autolle ja lähdetään jatkamaan matkaa eteenpäin. Skibot alkaa jo tuossa lähestymään, ei ole enää montaa kilometriä tai 10 kilometriä enää matkaa. Ja ajateltiin tuossa semmoinen levike, missä on se, mikä se on, onko se tervetuloa Lyngenille suurin piirtein. Keinu siellä on ja ajateltiin, että käydäänkö katsomassa ja ottamassa pakollinen turistiräpsy. Siinä näyttää tuonne vuorillekin aurinko vähän paistavan, niin jos olisi parempi keli kuin tullessa, milloin ei sato vettä ja räntää pelkästään. Joo, silloin ei oikein keinuminen houkuttanut siinä kelissä. Eikä siitä olisi saanut kuvaa, koska vastarantaa ei näkynyt ollenkaan. Että niin. Nyt jos pääsis keinumaan, niin käydään kokeilemaan. Siinähän se Keinu on ja Lyngenin alpit taustalta. Siitä se nyt pitäisi se
turistiräpsy saada aikaiseksi. Katsotaan mitä tulee. Joo, eli saavuttiin Skipot Campingiin. Tästä otettiin tän illan leiripaikka. Ei yhtään hullummilla maisemilla, eli siellä Lyngen Alpsit taustalla näkyy. Ja mikäpä sitä on tässä, antaa koiralle ruokaa ja ottaa itse vähän ruokaa ja katella noita maisemia. Eli tämä reissupäivä oli tässä ja vietetään iltaa tässä ja huomenna jatketaan sitten enemmänkin kotia kohti. Eli rymyn ruokalenkki seuraavana ohjelmassa. Kyllä täällä pikkupakkane on ja heinät on, korret on ihan puurteessa täällä vielä. Mutta kävelläänpä nyt näitä rantamaisemia täällä katsomassa, että mihinkä me tätä rantaa pitkin päästään. Ainakin täällä on rymyille kaiken näköisiä hajuja ja samalla voi vähän jalkaa nostaa siihen, että nämäkin on minun huudit. Niinhän siinä sitten kävikin, että rupesin puhumaan, että tuolla on niin hienon väristä tuolla vuorten huipulla ja pilviä siellä näkyy, että kuvaahan siitä pitäisi ottaa, niin heitin sitten Päivi ja Rymy jatkamaan lenkkeilyä tonne ja itse lähden tästä hakemaan sitten kameraa ja pääsinpä räpsimään taas vähän kuvia. Eli taas ne suunnitelmat muuttuu tälleensä. Ei meidän mitään ikinä kannata suunnitella. Mutta ei se haittaa. Aina keksitään jotain ja mennään sen mukaan. Mutta lähdenpä tästä nyt kipikapi hakemaan kameran ja jalustan tuolta ja katsoo, että onko mulla tarpeeksi pitkää putkea, että tuonne ylettä sen, mitä päässäni näkee. Toteutus voi olla sitten taas ihan eri. Mutta aina pitää yrittää. Muuten ei tule mitään. Huomenta. Huomenta täältä Skipot Campingista. Aamu piti olla kirkas pakkas aamu, mutta yhden aikana onkin tullut pilviä, joten keli on aika harmaa ja sateinen. Mutta kun meillä alkaa olla loma lopuillaan, niin se nyt ei haittaa. Eli me lähdetään tästä nyt suuntaamaan kohti Kilpisjärveä ja sitä kautta kotia kohti. Reissu onkin tosissaan jo siinä vaiheessa, että täällä ollaan ajelemassa jo Suomen puolella. Joten kiitos oikein paljon, jos oot jaksanut olla meidän matkassa ja katsoa tämänkin videon tänne asti.
tähän loppuun olisi vielä muutama kuva näistä vierailuista kohteista. Ja jos tosissaan kuvat reissusta kiinnostaa, niin niitä löytyy lisää meidän Instagram-sivuilta. Ja linkit niihin niin tässä alla.